Suomi-pop. Keittiössä poppaa. Yhteistyössä Arja ja Myllyn paras. Keittiössä poppaa. Suomi-popin jäätävän kovassa kokkausmaailmassa, niin mä haluaisin opetella tekemään äidilleen pienen yllätyksen ja tehdä hänelle tämmöisen äitienpäivän kakun. Niin millaista kakkua me saataisiin aikaiseksi? No, mulla on tämmöinen kätevä idea. Musta tuntuu, että sä oot nimittäin kiireinen mies, niin tehdäänkin tämmöinen pakastekakku niin, että kehään kinuskikakku valmiiksi pakkaseen ja sitten se loppusilaus just silloin ennen äitienpäivän aamua, niin se olisi varmaan aika hieno juttu. Okei. Okay. Eikö niin? Nyt ensin lähdetään tästä, että tämä on valmis tämmöinen pakastetaikina, eli jäätävästi tämäkin on tässä sulatettu. Ja painellaan tämä murotaikina tämmöisen irtopohjaisen piirakka tai oikeastaan kakkupohja vuon reunoille. Ja kun se on sulannut, niin se vaan painetaan tänne. Ja kakkupohja tehdäänkin tämmöinen murokakkupohja, niin syntyy näin helpolla. Ja nyt on mulla murotaikina ja uunin tuonne keskitasoon niin 10-15 minuuttia paistetaan tätä. Ja. Eli silleen melko kypsäksi, mutta missään nimessä ei liikaa, ettei sit tuu kuiva siitä pohjasta. Okei. Oho. Pikkutapua. Vähän säästellään näitä karkkeja tänne kakun sekaankin. Tämä kakkupohja pitää tässä nyt vähän jäähtyä, jotta voidaan laittaa siihen täyte, koska tämähän menee nyt sitten pakkaseen. Ja täytteeksi tehdään semmoinen, että laitetaan tähän pinnalle marjoja ja tehdään tämmöinen vaahto. Itse asiassa sillä aikaa, kun sä oot temppuillut, niin mä oon vatkanut täällä kermavaahdon. Kevyestä kermasta tehnyt tämmöisen vaahdon. Ja nyt tätä muuta, jota tähän tulee, niin kinuskitäyte, jotta tulee kinuskikakku. Okei. Yllättäen. Tuossa on tuorejuustoa, yksinen rasiallinen pari. Siis voisit sekoitella, nyt mä kaanan tähän näin. Eli tässä on tuorejuustoa. Tuorejuustoa. Se oli hyvin kevyt tuorejuustoa tällä kertaa. Okei, ja sitten sä paat kinuskikastiketta. Joo, mutta toki voi laittaa ihan tavallisen rasvan omaaviakin. Sen kerran, kun se äiteenpäivä on, niin ei tarvitse välttämättä sitä kevyttä käyttää. Niin, totta. Näin. Tässä on parin desin verran kinuskikastiketta. Eli sitten tämmöinen paksuhko tahna tulee tuosta kinuskista ja tuorejuustosta. Joo. Että varmasti saadaan kinuskia, niin mulla on täällä pilkottua daimia, jota siis vähän jäi tähän kakkuunkin, että ihan kaikkea ei syöty. Joo. Niin laitetaan tänne samaisen tahnan joukkoon vielä nämä kinuskirakeet, saadaan siitä varovasti sekoittelet. Ne! Ja jottei taas ihan... Palahan tässä olisi kaladet, jos tämä huitaisi menemään niin kuin nyt täällä lusikalla. Siitä saa sen pienen sokerihumana. Mutta laitetaanko vähän tätä C-vitamiinia joukkoon? Sitruunan mehua. Ei sen tarkoitus ole tällä kertaa. Nyt tästä tuli terveyskakku. Ei ole vitamiinit, vaan nimenomaan tarkoitus on se, että se vähän raikastaa tuota tuorejuusta kinuski juttu. Että sitruuna sopii oikein ihanasti siihen. Jos haluaa aamulla raikastaa tämän, niin kannattaa pestä hampaat ennen kuin tarjoilee tämän. Se on sekoitettu ja mulla on kermavaahto. Ja sit sä itse asiassa voisit valutella sitä tänne kermavaahdon joukkoon silleen vähän niin kuin varovaisen oloisesti. Joo. Näin saadaan tämmönen kuohke ja ihan varovaisesti sekoitellaan vaan. Joo. Tähän pohjalle mä haluan, että tähän tulee tämmönen raikas kerros. Joo. Karpalo sopis. Mulla on kotona pakkasessa nyt ennen kaikkea näitä puolukoita, niin siksi laitetaan puolukoita ja vadelmahilloa. Ja vähän vadelmiakin voi laittaa. Että kaikkia marjoja, mitä nyt sitten löytyy. Niin... Mun kotona pakkasessa on hernemaissipaprikapussi. Sitä ei kannata tähän kakkuun laittaa. Vadelmahillo on siellä. Siellä on vadelmahillo. Laitatko sä puolukoita tuosta maun mukaan siihen sitten yhden kerroksen? Karpalohan on vielä vähän semmoinen happamamman oloinen, mutta kyllä toi puolukkakin tuossa ton kinuskin kanssa, niin oikein hyvin suomalainen. Ja sit laitettaisiko noi vadelmat vielä tuohon. Näin, ja sit se vaan kaadetaan siihen, saat tehdä nyt sit sen seuraavan osuuden. Sit tää kaadetaan vaan nyt tähän päälle. Kaikki se siihen. Kyllä vai? No. Juuri niin. Ihan tasaiseksi laitetaan, koska sittenhän se laitetaan pakkaseen. Tää pakkaseen ja sit se on siinä. Valmistuu pakastimessa. Okay. Sitten me vaatellaan sitä vaihetta ja sä voit vaikka nuolla se. No perhana, sehän sopii. Niin tällä näin. Mä käyn viemässä tämän pakastimeen. Näin. Oho. Niin sieltä tuli kaunis kakku. Wow. Toivottavasti. Ja sitten on ajatus, että tästä vielä pohjasta pitää irrottaa. Tätä mä en nyt muistanut kauheasti äsken noinas, niin se lähti hyvin. Nätisti. Eli kannattaa vähän varmistella, ettei repeä. Ja se vedetään tänne sitten tarjoilualustalle. Kas näin. Siinä. Paljon onnea, kaikki äidit. Mutta vähän laitetaan vielä ajatus kinuskikastiketta laittaa päälle. Kun äidit yleensä tykkää aika makeesta. Aika monet äidit ainakin. Niin mä ajattelin ihan tästä niin kuin kinuskikastikkeella tehdä kauniin. Ja tää nyt on ihan suoraan täältä purkista ja sehän leviää tässä kyllä. Et ihan ehkä ilmeisesti me laitetaan ihan niin kuin koko plääniltä vaan tehdään tämmöiset
kierrot tähän. Eli tämä on helpoin tapa. Kinuskakastikkeja voi itsekin keitellä, mutta näin äitien päivän aamuna mä luulen, että siihen ei ole aikaa. Joo, ei ole aikaa. Et ehkä käytetään valmista kastiketta. Ja sittenhän tämä seuraava vaihe, eli koristelu. Tästä saat laittaa. Mutta se, niinku, tämä riittää niinku tällaisena tämä? Joo. Okei. Okay. Wow, selvä. Näin. Joo, tuo on tosi taiteellisen näköinen. Mutta sitten jos ei jaksa tehdä tällaista kakkua, niin on niin toki vaihtoehtoja. No katso, että on myllyn parhaan vaihtoehto. Joo, löytyy kinuskileivokset, kas vain. Jos ei sitäkään vähän tee, niin sitten vaan tämmöinen leivosrasia tuolta kaupasta mukaan. Että tämä nyt on vähintä, mitä sille äidille pitää muistaa. Vähintään, joo. Niin valmiit leivokset pöytään ja me laitetaan ihan kauniisti, otetaan ne tähän esille. Joo. Kas näin, täältä tulee 4 mutta siis tuo on niinku laiskan miehen äidinpäivän lahjakakku. Kyllä, tämä on vähän niinku laiskemman miehen, mutta toki äiti ilahtuu tästäkin enemmän kuin siitä. Voisin kuvitella Janne Katajan niinku tekevän noin juuri. Kas näin. Eli tässä on Janne Kataja äidinpäiväkakku ja tässä on Esko Eerikäisen äidinpäiväkakku. Hyvää äitienpäivää kaikille. Hyvää äitienpäivää.